omin käsin rakentaa. Jylhät vuoret meren raivoissa, kaikki lehdet puiden varjoissa. Kun avaat kirjan tää, saat nähdä alun elämää. Tää tarina on kaikkien tarina suurin kautta aikojen. Oota vain ja kuulla saat tarinan tän. Tarina elämän. Alussa oli Jumala. Maa oli autio ja pimeä. Jumala katseli maailmaa. Oli aika tapahtua jotakin. Tulkoon valo. Ja valo tuli. Kutsun valoa päiväksi ja pimeää yöksi. Ja oli ollut pimeys ja sitten valo. Ja se oli maailman ensimmäinen päivä. Jumala oli vasta aloittanut työnsä. Seuraavaksi piti tehdä taivas maan yläpuolelle ja pilvet taivaalle. Ja se oli maailman toinen päivä. Kolmantena päivänä Jumala eroitti veden kuivasta maasta. Jumala loi kaikenlaisia asioita maan päälle. Kallioita ja vuoria, laaksoja, autiomaita ja rantoja. Suuria ja pieniä saaria. Suuria meriä, jokia ja järviä. Kolmantena päivänä Jumala loi vielä lisää asioita, koska kaikki ei ollut vielä valmista. Oli aika luoda kaikki kasvit. Jumala loi suuria puita ja pieniä pensaita, köynnöskasveja, saniaisia, lehtiä ja kukkia. Jumala loi kaikki kukat eri kokoisiksi, värisiksi, muotoisiksi ja hajuisiksi. Myös kaikki ruohot ja kasvit ja puut, mitkä tekevät siemeniä ja hedelmiä, Jumala loi kolmantena päivänä. Neljäntenä päivänä Jumala loi kirkkaan valon, auringon taivaalle päivän kirkastamiseksi. Ja hopeisen valon, kuun antamaan valoa yöaikaan. Ja lisävalaistukseksi Jumala lisäsi yötaivaalle miljardeja tuikkivia tähtiä. Viidentenä päivänä Jumala loi jotakin olentoja elämään tässä ihanassa maailmassa. Hän loi lintuja. Lisää lintuja.
Ja vielä lisää lintuja. Ja jokiin, valtameriin, meriin ja järviin Jumala loi kalat. Ja valtameret olivat täynnä kaikenlaisia hämmästyttäviä eläjiä. Ja se oli 5. päivä. Mutta Jumalalla oli vielä paljon tehtävää. 6. päivänä oli aika luoda loput eläimet. Oli luotava niin paljon eläimiä. Suuria eläimiä. Ja pieniä eläimiä. Oli pilkullisia eläimiä. Ja sarvellisia eläimiä. Jokikinen Jumalan luoma eläin oli kaunis. Kuudentena päivänä Jumala teki jotain muutakin, mikä oli hyvin tärkeää. Jumala loi ensimmäisen ihmisen. Hän sai nimekseen Aatami. Sitten Jumala puhalsi elämän Aatamiin. Missä olen? Tervetuloa maailmaan, Aatami. Kuka olet? Olen Jumala. Katso ympärillesi. Kaikki maan kasvit ja niiden siemenet ja niiden hedelmät. Minä annan ne sinulle. Ja kaikki eläimet. Sinulla on valta heihin. Sinä voit käyttää, hoitaa ja suojella kaikkea. Istu. Istun nyt. Jumala katseli kaikkea ja oli onnellinen. Ja 7. päivänä Jumala lepäsi. Kaikki on hyvää. Jumala halusi Aatamin elävän kaikkein kauneimmassa paikassa.
Niin Jumala loi kauniin puutarhan Aatamin elettäväksi. Puutarha on Edenin puutarha. Jumala loi suuren joen kulkemaan puutarhan läpi, ja joki haarautui 4 joeksi. Aatamilla oli kaikki eläimet seuranaan Edenissä. Anteeksi. Hei! Aatamin ensimmäinen tehtävä oli antaa nimet kaikille eläimille. Tämä Jumalan uusi pyyntö taitaa olla aikamoinen työ. Minulla tulee olemaan yhtä kiire kuin mehiläisellä. Minun on keksittävä nimi jokaiselle elävälle, jokaiselle hengittävälle asialle. Niin minä teen. Sä ruskea täpläinen, joka puiden latvat syöt, sun kaulas on suurin osa sua. Taipuen niin helposti, luulen, että nimesi on letkis, vaja hepsis. Mutta ehkä kirahvi käy. On viidakko niin pitkä, niin hurja ja vahva, tärisen ja pelkään ääniäs. Ja sinä, Pehmo Turkkinen, saat nimen kuninkaallisen Ärjy. Ei, se on vähän häijy. Ehkä leijona saa kelvata. Nuo läpsyt heiluvaiset saa multa nimen siivet. Ne kiinnitetty lintuihin on. Tuo punainen on punarinta, strutsi tuo iso kumma. Papukaija tuo värikäs, joka matkii kaikki sanat. Sinun hieno kuores sua hyvin suojelee, vaikka hieman se voi sua hidastaa. Niinpä sinä suomu-ihoinen saat multa nimen suloisen kuori. Ei se toimi. Sun nimes on kilpikonna siis. Nuo veden uimarit on kaloja kai siis. On myös etana ja valas ja hummeri. Tuo oranssi on kultakala, toinen jääkultakala. On nuija päällä toive joskus sammakoksi tulla. Sä kun noin hyppeilet, niin melkein lentelet. Kun pinkaiset sua tuskin näen. Siis sinä villahäntäinen saat multa nimen tällaisen pomppis. No mutta eihän se sopis. Oi nyt sen keksin, sä jännis oot. On vielä aikaista ja on jo hyvin alussa nimeämään eläimettään maan. On jäljellä vain 500 000. Sinulla näyttää olevan hyvä ystävä. Minäkin haluaisin ystävän. Hohoja. Nimettäviä eläimiä oli paljon. Aatami väsyi kovin yrittäessään päättää jokaisen nimen. Jumala katsoi puutarhassa nukkuvaa Aatamia, joka näytti hyvin yksinäiseltä. Ja Jumala päätti, että Aatami tarvitsi kumppanin, jonkun kenen kanssa olla. Jumala päätti, että oli aika tehdä toinen ihminen, joten Jumala loi naisen.
Mitä? Hei! Hei, siis tarkoitan, hei, Missä olen? täällä. Olet Jumalan puutarhassa, Edenin puutarhassa. Huomaat, että täällä on mukavaa. Nämä ovat ystäviäni. Tämä on apina ja tämä on koira ja tämä on... en olekaan antanut sinulle vielä nimeä. Niin, ja sinäkin tarvitset nimen. Olisiko Eeva? Se on kaunis nimi. Eeva. Pidän siitä. Ja tästä paikasta. Minä myös. Jumala loi tämän puutarhan minulle, siis meille asuttavaksi. Ja kaikki on kaunista ja voit syödä mitä haluat. Ja Ei aivan. Kuka tuo oli? hän on Jumala. Oi. Jumala on se, joka loi meidät. Puutarhassa on yksi hedelmäpuu, minkä hedelmiä ette saa syödä. Niinkö? Se on hyvän ja pahan tiedon puu. Voitte syödä kaikkea muuta puutarhassa, mutta ette saa syödä tämän puun hedelmiä. Selvä. Hyvän ja pahan tiedon puu. Ei syödä. Ehdottomasti ei syödä. Selvä. Kaikki muu on hyvää puutarhassa, mutta ei tuo puu. Ehdottomasti ei syödä tuosta. Niin. Ja niin Aatami ja Eeva elivät onnellisina Edenin puutarhassa, kunnes eräänä päivänä Elämä on ihanaa, kun puista hedelmiä saan. La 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 la. Päivä. Säikäytit minut. Hei! Miksi sinua kutsutaan? Minä olen käärme. Kiva tavata. Kiva tavata myös. Eikö päivä olekin kaunis? Todella kaunis. Eikö olekin kaunis puu? Todella kaunis. Hienoja hedelmiä. Minun on mentävä. Ei tarvitse, juuri aloimme oppia tuntemaan toisemme. Et hän halua loukata tunteitani, vai? En. Hyvä, koska haluan meidän olevan hyviä ystäviä. Kuten sanoin, niin hienoja hedelmiä, eikö? Niitä voi syödä, tiesitkö? Syödä mitä? Tiedät kyllä mistä puhun. Tämän puun hedelmistä. Niitä voi syödä. Ai hedelmiä, tästä puusta. Ei, en voi syödä niitä. Varmasti voit. Se on helppoa. Ne maistuvat ihanilta. Me emme saa syödä niitä. Jumala sanoi niin. Jumala sanoi, että olemme pahassa pulassa, jos syömme sen. Ei, ette joudu pulaan. Jumala ei vain halua, että syötte tämän puun hedelmiä. Koska jos syötte, niin teistä tulee nokkelia. Kuten Jumalasta. Mikä tänä? Pelkäätkö? En minä pelkää. No, miksi et sit maista? Vain pikku
palanen. Jumala ei varmaan edes huomaa. Ja tämä hedelmä, uskottoisan ihanaa. Ei, en todellakaan voi. En minä kerro. Maista. No, jos ei tapa minua ja tekee minusta nokkelan, ehkä vain pikku puraisu. Niin kuin nuolaisu, ei oikea puraisu. Mitä pahaa siinä voisi olla? Wow! Aika hyvä vai? Minun on pakko kertoa tästä Aatamille. Aatami! Et ikinä arvaa, mitä tapahtui. Mitä? Tiedätkö sen hedelmän? Minkä hedelmän? Sen, mitä meidän ei kuulu syödä. Mitä siitä? Ethän vai söitkö? Sein! Eeva, kuinka saatoit? Aatami, se on ihana! Haluan, että sinäkin maistat. Se käärme siellä kertoi minulle siitä kaiken. Söin vain pikkupuraisun. Eeva, olemme pulassa, jos syömme sen hedelmän. Minä en ole, enhän. Et kai ole. Ota vain pikkupala. Jumala ei varmaan edes katso. Siitä vaan. En tiedä, se oli hyvä, mutta yhtäkkiä minua pelottaa. Tunnen itseni, en tiedä, jotenkin alastomaksi. Hyvänen aika, minä olen alasti. Minäkin. Nyt on parempi. Mitä oikein ajattelimme? Voi hei, Jumala taitaa tulla. taidamme olla pulassa. Ja pahassa. Luulen, että meitä rangaistaan. Mennään piiloon. Aatami, Eeva, mitä teette? Me olemme piilossa. Miksi? No emme halunneet, että näet meidät. Teimme väärin. Olimme peloissamme. Kuinka tiesitte näistä asioista? Söittekö te hyvän ja pahan tiedon puusta? No kyllä, mutta Eeva houkutteli minut. Ei se ollut minun syy. Käärme houkutteli minut. En ole tyytyväinen. Ette totelleet minua. Olemme pahoillamme. Todella pahoillamme. En ole huolestunut. Mitä minulle voisi tapahtua? Sinä, käärme, matelet vatsallasi ja syöt pölyä ikuisesti. Sinä pelkäät ihmisiä ja ihmiset pelkäävät sinua. Tämä on rangaistuksesi ikuisesti. Ja te, Aatami ja Eeva, koska luotin teihin ja te ette totelleet minua, teidän täytyy lähteä paratiisista. Elämä oli helppoa täällä, mutta ulkopuolella se ei ole helppoa. Teidän on tehtävä kovasti töitä. Tulette tuntemaan, mitä on kipu ja särky. Tässä on muutamia vaatteita pitämään teidät lämpimänä lähtönne jälkeen. Nyt menkää. Jumala laittoi enkelin, jolla oli liekehtivä miekka kädessään seisomaan paratiisin portille, niin etteivät Aatami ja Eeva voineet koskaan palata. Vaikka Aatami ja Eeva eivät olleet totelleet Jumalaa ja vaikka heidän täytyy lähteä paratiisista, niin silti Jumala rakasti heitä. Olen pahoillani, Eeva. Niin minäkin, Aatami. Taidamme olla nyt aivan yksin. Emme aivan. Hei. Ja näin alkoi Aatamin ja Eevan uusi elämä paratiisin ulkopuolella. Siitä lähtien heidän elämänsä täyttyi ilosta ja surusta,
hyvistä ja huonoista asioista. Ja vaikka he eivät koskaan päässeet takaisin paratiisiin, niin Jumala ei hyljännyt Aatamia ja Eevaa. Jumala vartioi heitä minne ikinä he menivätkään, ikuisesti.